kaikessa, kaikkien silmien alla. Jeesus. Häh? Ihan selvä. Eikö se oo? Oo. Tietysti tää. Tää on Jarkko. No tänne näin, mä en tietysti vittu mitään viinaa, mutta jotenkin tää on niin vittua haistavaa. Kaksi siis Imatra tekee. Niin. Täällä ei ihmisiä, jotka voi yrittää olla niinku väleistä vittu. Vittu, no, siis se on selkeä puukotta jokaisesta laajasta. Mut sä tuut kuitenkin joka kesä tänne mun. Totta kai, kuolemisen hiljastään. Ja kuuluu kun tehtaa humina ja ohi ajavat junat. Niin. Sanotaan veturimiehet. Veturimiehet heiluttaa jo. Kyllä. Tää vittu täällä on. No. Täällä alkaa vapaa. Täällä. Delfi. Mihin vittu mä siis oikein. Mikä sun hävisi? Vittu 30 vittu. Se saadaan supuna. Niin kävit just hakee. Just kävi hakee. En oo sanonut missään vittu. Me ollaan siivon jälkeen. Pärjäät sä ilman sitä? En. Mitä sulle käy, sit sä saa sitä? Me otan vittu päässä ja alkaa jalat painamaan. Tulee heikko happi. Tuut sairaan. Tää vittu happa, me on nimikin, tää vittu vetämään, niin vittu niin vaan rupes. Nimi. Niin. Kuka Simi? Ai mun siskopoika. Nimi on helvetin herkkä jätkä. Kiinnitteko mikään?